ei niin kuin sanoin, pysynyt tässä tosi positiivisena ja nyt sulkeutui yksi ovi, oli pari vuotta Tanskassa ja mä en tiedä, pitäis mun pitää joku myyntipuhe tähän, mut kuuntelen siis tarjouksia ja mut siis tärkein on, että pysynyt positiivisena, treenannut koko ajan kovaa, mieli pysynyt hyvänä ja nyt on kiva olla täys fokus tässä maajoukkueessa ja kiva nähdä jätkät nyt ja kolme tärkeät peliä, niin odotan tosi innolla, että pääsee pelaamaan ja näyttämään. Oli oikeastaan hyvä kokemus. Sinänsä totta kai oli tapahtu paljon, niin sanoisin, että opin paljon. Opin tosi paljon ja kyllä mä uskon, että mä kehityin ihmisenä ja myös pelaajana. Otan sieltä tosi paljon mukaan ja käytän sitten niitä siellä seuraavassa mestassa. Kyllä. Oli aika tapahtumarikas 2 vuotta ja näin, mutta hyvin fiiliksiä lähin sieltä ja niin kuin sanoin, kiva olla täällä. Mun mielestä joka ikinen kerta, kun pääsee pukemaan sen maajoukkueen paidan, niin se on hieno asia, se on kunnia, se on asia, mistä mä oon joka kerta nauttinut. Mun mielestä on ollut tosi hyviä muistoja näistä reissuista ja mä haluan tehdä paljon enemmän, että nyt on fokus. EM-kisojen jälkeen nyt on fokus siellä MM-kisoissa ja nyt tässä Wales-pelissä ja sitten lähdetään siitä. Mutta joo, totta kai tärkeitä pelejä ja ilo päästä näyttämään. Totta kai tosi hieno fiilis. Et, niin kuin sanoin, niin se on aina ollut unelma olla huuhkajien mukana. Tietenkin olin silloin Abu Dhabissa mukana, mutta siitä on jo hetki vierättänyt ja se oli tosiaan treenileiri, niin nyt on kiva olla mukana näissä virallisissa peleissä. Tällä hetkellä menee tosi vahvasti joukkueelle, myös itsellä. Et alkukausi oli vähän tahmea, että siinä oli 2-3 ekaa peliä, kun hävittiin, mutta sitten vaihdettiin muodostelmaa ja siitä lähti varmaan 6-7 pelin voittoputki. Et tällä hetkellä menee aika lujaa ja toivottavasti pelit jatkuu tältä. Kyllä tuntuu, että on kehitys tullut ja nimenomaan, että aika johtavassa roolissa tällä hetkellä meidän joukkueessa. Että saa tosiaan paljon vastuut ja on paljon pallossa ja ehkä isompana kehityskohteena on just niin kuin fyysinen puoli, että juoksukapasiteetti ja tuntuu, että niissä on mennyt kyllä eteenpäin. Aina ollut unelma päästä maajoukkueeseen, että nyt kun kutsu tuli, niin on kyllä tosi hyvät fiilikset. Olin ajamassa autolla ruokaa menossa hakemaan ja Rive soitti, niin oli kyllä hienot fiilikset. Kaikki on ottanut tosi hyvin vastaan ja on kivaa ollut, että innolla odotan tulevia päiviä myös. Toivottavasti pystyn tuomaan samoja juttuja, mitä on niin seurajoukkueessakin tehnyt. Että tehoja on tullut paljon tällä kaudella, että toivottavasti pystyn niitä myös maajoukkueelle antamaan. Veikkausliigassa on pelit sujunut hyvin ja sitten myös europeleissä ollaan pelattu tosi hyvin. Että kovia pelejä on ollut ja ollaan pelattu tosi hyvin ja itsekin on saanut onnistumisia, niin tosi tyytyväinen tästä kaudesta.